Se olisi päivää. Mulla on tässä kristallipulla ja kahvihetki. Toki eilisiä, mutta ei sen väliä. Hyviä on. Tämä on nyt se sitikka, joka ihan paska. Sitikathan on aina ollut ihan paskoja. En minä mitään tee, mutta tässä on nyt semmoinen ihan paska. No onhan se nyt paska tietenkin, kun se on tässä ja sitä joutuu korjaamaan. Joo. Taisi sitikka tehdä kuitenkin ensimmäisen sarjavalmisteisen etuvetoautonkin ja ensimmäisten joukossa itse kantamaan koriin ja kääntyvät ajovalot ja ynnä muuta, että DS:ssä 50-luvun lopulla esitelty kaasuneston jousitus on myös jossain luksusautoissa käytössä lisenssillä ja aivan, joo, en tiedä. Ei siellä mitään osaisi tehdä. Mutta tässä on nyt semmonen juttu. Minulla on epäilys. Ei kylläkään anna mitään kauheita lukemia tuolta pakoputkesta, mutta kun mulla ei ole nyt toiminnassa toi Diagbox, eli Citikan oma ohjelma, mun palikka ei suostu yhteistyöhön uuden tietokoneen kanssa. Ohjelma toimii, mutta en saa sitä palikkaa toimii, eikä voi kiinnostusta nyt taistella sen kanssa. Niin yleisvikakoodin lukulaitteella niin antaa vikakoodin polttoaineen lämmöstä. Se on tuolla se paluuputkessa ja sitten tuosta eolyysistä, eli lisäaineesta. Ei sytytä vikavaloa, syttyy vaan käynnistettäessä hetkeksi servicevalo, että huolla. Ja yleensä siellä on sellainen teksti, että addictional level to low, tai jotain sinne päin. Ja Siitä päättelin sitten, että kun käynti on pikkusen omituista, ei ota kierroksia ollenkaan, pakoputken päästä tulee harmaata, kitkerää, kätkerää käryä, sen vähän mitä sieltä tulee. No sitten tempasin tuosta Erkin putken pois, mikä tulee imusarjalla. Löin ison ruuvarin sinne väliin ja väännän sen tohon, että se menee ohitte. Niin se rupesi käymään. Eli mikä on johtopäätös? Nokiloukku on aivan ummessa, taikka sitten jotain muuta tuo pakopuolella niin, että ei oikein hönkä kulje. Eihän siellä voi olla tehoja, kun ei pakokaasu pääse pihalle. Pisti sen noin, antoi sen käydä vähän aikaa, niin nyt sitä pystyy liikuttelemaan ihan sillä tavalla, että se niin kuin pystyy ajaan. Ei ole mitenkään täystehonen, ei todellakaan, mutta liikkuu. Ihan voi siirrellä. Ja siirsin sen nyt tähän ja tää on nyt melkein kyljellään tässä mulla tallissa ja kotipajalla niin sanotusti. Niin. Minä menen tonne auton alle ja otetaan se nokiloukku pois porukalla. Ja katsotaan kuinka tukossa se on vai mikä tässä on vikana. Ei hajuakaan vielä, mutta jäljet johtaa sylttytehtaalle. Vaihdoin ekun ja PSI-yksikön avaimen sisäkalut. Samat vikakoodit tulee sillä toisellakin ekulla kuin sillä alkuperäisellä ekulla. Ja sitten pöyhin auton papereita ja vikahistoriaa, niin se vika on ollut siellä kauan, se lämpöanturivika. Ja se saattaa nyt olla oikeasti sellainen haamuvika, mikä on siellä aina. En tiedä mikä on, mutta sen enempää en nyt keskity siihen. Lämmityslaite ei toimi. Sinne ei tule sähköä, sieltä on varmaan mennyt sulake, mä veikkaan, taikka sitten joku liitinvika jossain, en tiedä. En ole niin pitkälle vielä kerinnyt. Pistetään tää ensin käymään. Ja juntataan sinne toi alkuperäinen eku ja PSI-yksikkö, niin sitten toimii kaikki kattoverhot ja kaikkea. No, se on hyvät varusteet. Vähän ajettu auto ikäisekseen. 08, 300 menty. Tuo on mennyt rikki. Ja ilmajouset on otettu pois. Ymmärrettävistä syistä ne on vähän kalliita ne pussit.
Tai kun sieltä on otettu se kompurakin pois. No, ei se mitään, siellä rautajouset. Mennään sauton alle. Mä juon kahvin vaan välissä. Siellähän se. Mulla on tässä vermeet valmiina. Toivottavasti me nähdään jotain. Vedetään tosta mutterit punaiseksi, niin saadaan ne auki. Tässä menee nyt hetki, mutta en mä tiedä meneekö nyt kauaa, mutta äkkiä kaittain kokoinen pultti tästä lämpiä. On tässä vähän valon edessä, niin näette sielläkin, että jos se rupeaa punottaa. Kaipa se siitä rupeaa. Tämä on hyvä peli tämmösiin, kun noin, nyt rupeaa vaihtaa väriä jo. Näette varmaan sielläkin. Vedellään nää punaiseksi ja otetaan se nokiloukku on tämä perimmäinen osa tässä. Toki siellä on sitä katalysaattorikin tuo, mutta sitä mä sinne vähän supsua laitoin ensin, mutta sitten mä että ei perkele, mä rupeen leikkiin näitten kanssa punaiseksi vai irti. Siinä olisi nyt nokiloukku. Ja voin ihan näyttää teille ton verran, niin yli 90% tukossa. Ja muutama hassu reikä. Että kyllä syyllinen on nyt siinä. Tää menee nyt, koitetaan pestä se. En pistä tuohon, ettei hajoittu, jos otan lamppu tuosta. Koitetaan pesemällä se saada ja jos ei auta mikään, niin sitten vaihtaa koko pönttö, mutta aivan sitten saatanan tukossa. Näin tukossa on harvemmin. Että vähän yleensä näkyy jotain, mutta nyt ei näy mitään. Tällainen siinä käy tämän nokiloukun kanssa sitten, kun se ei pelaa se järjestelmä, niin tässä on se syyllinen. Että jos auto on tukkonen, niin dieseli nimenomaan. Huhhuh. Mitä me tästä opimme taas? Emme saatana yhtään mitään. Nyt voi ottaa erkkiventtiilin tuolta. Ruuvarikin meni ihan tommoseksi. Niin. Nyt kun sen pistää käymään, niin siellä ahtimet pyörii ja tehoton. Mutta joo, hänenhän pitäisi ilmoittaa paineeroista. Nyt varmaan on niin tukossa kaikki, ettei se tajua enää mitään. Katsotaan kuinka se lähtee siitä sykkiin. Mutta joo. Semmonen. Minä pesen sen. Yritän pestä. Se pitää nyt täältä väärinpäin painaa vettä siitä läpi ja katsotaan aukeeko se. Jos ei aukea, niin sitten kaivetaan siihen toinen pönttö tilalle. Tai mä murjasen tämän tyhjäksi siksi aikaa, että kun siihen löytyy toinen. Se on melko yksinkertainen sinne pistää takaisin. Se on ihan sama, vaikka siellä vikavalot palaa sen aikaa. Saa auton liikkeelle, niin pystyy ajelemaan sen aikaa. Joo, pesu hommiin. No niin, nyt on naama pesty, niin kuin näkyi, niin paskasta oli homma. Nyt se oli tietokoneen päässä, tuossa käytettiin niin 20%, kohan se näytti paineeroa. Se näytti sieltä jotain, joo. Ja nyt meillä on täällä operaatio. Piip-kiikari on latauksessa, niin tässä on ahtimen siivet jumissa. Se on niin paskanen ja nokinen ollut tää kone. Niin tässä on muuttuva geometrinen ahdin, eli siellä on ne semmoiset siivet, tämän näköinen värkki. Ne liikkuu siellä taikka pitäisi liikkua. Niin se on nyt jumissa, eli se toimii se systeemi niin, että siellä on sellainen toppari matoruuvi, kun auto pistetään käymään, niin tässä se on alipainesäätöinen, se voi myös olla servo, eli sähköllä, niin se antaa niin kuin tavallaan kaikki ahdot sieltä, eli täyden vauhdin sille ahtimelle, näin suomeksi, se pyörii täysiä koko aika, niin paljon kuin pakokaasu sille antaa mahdollisuuksia. Ja alipaineella tai sähköisesti sitä siivikkoa, niitä siipiä käännetään, että se ohjaa tavallaan sen pakokaasun virtauksen ohi sen pakosiiven, niin
ahdot putoo, eli ahdin pyörii hiljempaa. Se on semmoinen systeemi. Ja meillä on täällä rautalankakoukku. Me pistetään siihen piipkiikari. Täällä viritetty teräslanka sinne. Se on nyt siellä, näytän vaikka kuvan, että missä se on. Jossain erittäin hankala paikka. Että saataisiin nyt käyteltyä se liikkeelle se siivikko sieltä, se mekanismi liikkuu. Tuo alipaine ei jaksa sitä nyt liikuttaa ja se on nyt niin kuin siellä ääressään, ettei ahdeta yhtään. Se on jäänyt nyt sinne asentoon jumiin, koska sehän palaa sinne asentoon, kun auto sammutetaan, niin alipaine putoo, niin se menee sinne ääreensä se säätö. Niin nyt alipainekello ei jaksa vetää sitä ahtoa nyt sieltä. Täällä ei ole ahtoja kuin 0,2 tietokoneen mukaan. Pitäisi olla aika paljon reippaammin. Katsotaan, saadaanko me siitä jotain kuvaa, mutta tästä tulee lisää tästä autosta juttuja. Siellä on sitikkamiehiä varmasti. Ja tämä sama asia koskee ihan kaikkia muitakin dieseleitä. Onko nyt Euro 6 eteenpäin vai kuinkahan se nyt oli. Saatan muistaa väärin, korjatkaa jos on oikeassa tai väärässä tai jossain. Mutta nyt mä oon ainakin tässä. Kyllä te tiedätte, tää on tää kummelihattu. Mä hommaan vielä vähän rekvisiittaa, niin mä rupean ihan kun Silvennoinen ei ole paikalla, niin mä yritän tuurata. Joo. Mutta me räplätään tätä, katsotaan saanko mä sinne nyt jonkun kuvan sekaan siitä. Jos en saa, niin en saa, mutta katsotaan, koodaillaan, tästä puuttuu ilmapussia ja kaikkea, täällä palaa kaikkia valoja, mutta auto on ajossa kylläkin. Pelaa, tehoton vielä. Nyt saadaan ahdot sinne kuntoon, niin sitten katsotaan taas lisää. Niin palataan asiaan. Mennään tällainen, hei hei hei.